Pelinohjaaja! Otetaan tuo liivi tuohon, että
nekem, ha kell élni. Püsük a linkes, nem szép, püsük a linkes! Jó! Már hány jó akcent, te jöttem? Keskusta kuuluu! Lissu! Hyvä! Neljä natsi sun pelaa!
Hyvä Peppi! Hyvä Peppi! Hyvä Peppi!
Thank you.
nosta ylös sinne. Mene, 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 mene. Ja Siiri ja Nelli. Kakkoset, ne vaan siellä, missä ne muuri on. Lähde vaan, lähde vaan. Se, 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 se. Me lähdetään liike. Kohti sitä maalia. Hyvä, hyvä, hyvä. Jes, Alisa liike. Yes.
Anna vaan, Pepa! Ota vaan Julle. Anna vaan paine Julle, anna vaan paine. Mene vaan! Ota, yks ottaa. Hyvä oli liike alue keskellä. Oi, yes! Hyvä tyttö!